Milloin huomannut, että ihmiset haluaa syödä kevyemmin ja on kiinnostuneita kasvisvaihtoehdoista? Meidän Nizzan salaattilounassa pääasiassa on tämä runsas salaattipöytä. Täällä on paljon kaikkia runsaita erilaisia salaattisekoituksia ja erilaisia kastikkeita. Nyt on esimerkiksi punajuurihummusta, olivia, tapenadea, hedelmiä, erilaisia juustoja. Ja sitten on päivittäin vaihtuva lämmin vaihtoehto. No esimerkiksi tänään meillä on lihamureketta, sitten joskus on lohta, kanaa, kalkkunaa. Ja keittiöstä saa pyydettäessä sitten kasvisvaihtoehdon. Esimerkiksi kasvisfetapihvejä, punajuuripihviä ja tänään meillä on härkäpapupyöryköitä ratatuillen kanssa. Ja alakarttelistalta tämmöinen härkäpapupyörykkäannos, missä on semmoinen ihanan kermaisa ohratto, missä on sieniä. Sitten lisukkeena siinä on punajuuria ja porkkanaa ja proteiinin lähteenä nämä härkäpapupyöryköt. Ja sitten meillä on semmoinen nyhtökaurakratiini, joka on sitten ihan vegaaninen. Kyllä huomaa, että ihmiset tykkää sellaisesta ruoasta nykyään.